Terveisiä silakkamarkkinoilta. Me ollaan Procomissa tällä viikolla keskitytty Oma Media-arvioon, johon ilmoittautuminen on juuri käynnissä. Meidän viestiöiden yksi keskeisiä tehtäviä on sisällön tuottaminen omiin kanaviin. Me kirjoitamme, haastattelemme, kuvaamme ja paketoimme. Vuosikymmen sitten kohistiin brändijournalismista ja sisältömarkkinoinnista. Omissa kanavissa viehätti se, että koettiin, että siellä viesti oli omassa kontrollissa. Kun organisaatio sai suoran yhteyden asiakkaisiin, ei tarvinnut miettiä mediaviestintää ja ansaittua mediaa. No, eihän siinä kuitenkaan niin käynyt. Ansaittu media on edelleen erittäin tärkeässä roolissa. Mutta myös omat mediat ovat monipuolistuneet ja kehittyneet. Lehtien rinnalle on tullut videokanavat, podcastit ja sosiaalinen media. Luottamuksen rakentaminen on yksi viestinnän tärkeimpiä tavoitteita. Sen vuoksi meidän tuleekin olla tarkkoja siitä, että omat kanavat eivät katso omaan napaan, vaan ymmärtävät vastaanottajan tarpeet, tarjoavat hyödyllistä tietoa ja jopa ilahduttavat. Hyvää perjantaita!